jääkiekkovoiton jälkeen taas kuitenkin normaaleissa jutuissa, eli mitä jotain uutta, mitä Microsoft-peissä on tapahtunut, niin ne Power BI Report Serverista tuli viime viikolla uusi versio, eli siitä jos katsoo, niin tähän nyt on aika lailla ennustettavampaa, eli Power BI Report Server Release Schedule, niin on, niin kuin, olisiko se tuossa, niin he ovat julkaisseet nyt, Microsoft on julkaissut, että ne tulee nyt vakioidusti tammikuussa, toukokuussa ja syyskuussa noi versiot pihalle, niin tavallaan se vanha malli, että ei oikein tiedä milloin se tulee, ja ahas, nyt se onkin jo tullut ja muuta, niin tämä on nyt paljon muodollisempia näköjään. Olemme jo oppineet januarin ja main suhteen, että se on sitten aina kuun loppu, mieluummin kuin kuun alku, mikä se julkaisuajankohta on. Ja nyt sitten, mitä tämä julkaisu tarkoittaa, niin edelleenkään ei ehkä kannata odottaa isoja muutoksia itse työkaluun, että tavallaan se, niin kuin semmoiset arkkitehtuurilliset muutokset Power BI Report Serveriin, niin niitä tuskin ihan lähitulevaisuudessa tulee. Nyt hieman kuuluu pahasti taustalta joku toisen ääni, mutta keksi kuka se on. Joku. Onko Vesku tarkoituksella hiljaa? No niin, kuuluuko nyt? Nyt kuuluu. Eli joku laittoi mutkin mutaille sitten, kun oli joku nappi tai sitten itse laitoin. Kelaan taaksepäin hieman. Kuulitko, tai missä vaiheessa se meni mutaille? Kuuluuko se, että meillä on julkaisusykli noissa kuukausissa ja aina kuukauden lopussa? Joo, se kuuluu. No niin. Ja sitten se arkkitehtuuriosuus, niin ei kannata odottaa mitään isoa arkkitehtuurillista muutosta, vaan pikemminkin Power BI Report Server eteenpäin mentäessä, niin on Power BI Desktopin ominaisuudet tuotuna sille kuukaudelle, milloin uusi versio tulee pihalle, ja ne ominaisuudet, jotka on GA:ssa, eli jos on preview-ominaisuuksia, niin ne ei löydä tietä vielä reporting serviceen, vaan vasta sitten, kun ne on valmiita, niin siinä vaiheessa ne ilmestyy tänne, jolloin nyt tarkoittaa sitä, että kun tämä tuli toukokuussa, niin nyt meillä on taas Power BI Report Server, joka on yksi yhteen se, mitkä on GA-ominaisuudet Power BI Desktopin toukokuun versiossa, ja näitähän on nyt niin kuin sen takia, että tammi-toukokuun välillä on tullut aika paljon uutta juttua, niin näitä on niin kuin aikamoinen kasa näitä muutoksia. Tämä yksittäisvalinta slicereihin on huippujuttu, kun on paljon raportteja, jossa monivalintaa ei pitäisi sallia karttamuutokset ja sitten niin ne niin kuin kuvaajamuutokset niin, että nyt voi kliksutella paljon vapaammin viivadiagrammissa siitä pisteestä tai niin kuin noodista, minkä haluaa highlightata, ja vastaavasti noista akseleista niin mikä ei ollut aikaisemmin mahdollista. Kuitenkin täällä on muutama semmoinen, jotka pitää näyttää, niin kuin erikoisnostoja niin sanotusti. Niin ensimmäinen on se, että kun sulla on kuvaaja, niin oletusnäyttö on ollut tähän asti. Tämä on muuttunut tuolla Power BI
pilvipalvelussa jo aikaisemmin, mutta tässä ei ollut mahdollista, niin jos sulla on kaksi kuvaajaa ja niiden oletusinteraktio, niin oletuksena se on highlight, joka tarkoittaa sitä, että kun valitset pienen täältä, niin eipä tuosta oikein saa selvää, että mihin se valinta menee, ja sitten se on johtanut siihen, että hirveä kliksuttelu, että kaikki erilaiset interaktiot, niin joka kuva, joka visualisoinnista toiseen pitää käydä vaihtamassa, että saisiko sen siihen filtterointiin, niin nyt voi raportin tasolla valita, että oletus on filtering sen sijaan, että se on highlight, jolloin kuten valinnan tekee, niin tavallaan se ei kutistu se toinen kuvaaja niin pieneksi. Se on pirkkakuvaaja, jolla kaikkein mukavin näyttää, kun se aikaisemmin highlighttaa sen tuonne keskustaan, niin sitten joku pieni slice, niin ei siitä sano mitään selvää. Ja sama juttu nyt tässä näkyy se, että mä voin kliksutella täältä, sen sijaan, että mun pitää kliksutella tuosta niin varsinaisen kuvaajan päältä. Nappeihin ja itse asiassa aika moneen muuhun paikkaan. Tämä on nyt semmoinen niin kuin kantava teema, joka on tulossa Power BI:hin, riippumatta siitä, missä ne raportit julkaistaan, niin tavallaan aikaisemmin se kustomointi oli niin, että me lisättiin nappeja, että mitä tai valintoja tänne, että mitä tällä voisi tehdä, niin valintojen määrä kasvoi. Nyt on selkeästi eri valintoihin on tulossa sellainen, että sen sijaan, että me lisätään valintoja ja niin kuin monimutkaistaan tätä käyttöliittymää, niin tänne tulee koodausmahdollisuus. Ja nyt se on conditional formatting, jos se liittyy ulkoasuun, ja niin se on muuta silloin, kun se liittyy muihin eventteihin. Mutta tavallaan se, mikä on niin kuin enemmän ja enemmän Power BI-raporttien tekemiseen syntyvä ominaisuus, on se, että me pystytään koodilla muokkaamaan sitä eventtiä. Ja nyt miten nämä toimivat, niin ne toimii silleen, että me otetaan aika moni näistä myöskin värinmuutokset ja muut, mitkä kohta on tulossa, niin ne toimii niin, että meillä on joku suure, ja sen suureen pitäisi palauttaa jotain, joka on niin ne merkkijono muuttuja. Eli niin kauan kuin meillä on suure, joka on merkkijono muuttuja, niin silloin kun me laitetaan conditional formatting, niin me pystytään valkkaamaan se valinnaksi. Ja tällä tavallaan me voidaan tehdä suure, joka tässä tapauksessa olisi linkkiin niin kuin dynaaminen linkki tässä kontekstissa, tai me voidaan tehdä otsikko, niin kuin tuossa on, ne otetaan title, ja sen sijaan, että se on teksti, niin otetaan conditional formatting sinne, ja pystytään muokkaamaan se otsikko halutun näköiseksi. Täällä oli joku, koska tämä on otsikkoniminen suuri, mulla tehtynä. Joo, näin. Niin sä voit valita aina sen suureen, kun se palauttaa tekstikentän, tai sitten sä voit valita mallista jonkun kentän, joka on tekstiä, ja sitten sun pitää käytännössä joku aggregaatio sille rakentaa sen jälkeen. Ja niin näiden avulla niin tavallaan Nyt meillä on muutama paikka, eli linkit ja otsikot ja niin kuin tekstipresentaatiot, mitä täällä on, mutta nurkan takana on niin kuin värien valinnat ja niin ne formatoinnit graafin kaikille komponenteille, niin sitten meillä on tavallaan hyvin laajennettava ja hyvin ohjelmoitava rajapinta siihen, että miltä sen kuvaajan pitäisi näyttää, että ei tule enää väärät värit tai muuta, koska nyt sä saat kontekstin siihen
tavallaan väriin, joka on dynaaminen, jolloin pystyt sinne malliin sen mallintaan. Mallista puheen ollen, niin nythän tämä uusi visualisointi tai tämä modeling-näyttö on GA:ssa, niin silloin se tuli myöskin tähän. Eli tämä on niin, että sä voit täältä valita taulut, mitä haluat katsovan. Ja nyt nämä ei ole vielä perspektiivejä mallissa, mutta näin, jos sulla on iso malli, niin yksinkertaisemmin pystyt sitä ylläpitämään. Mutta jatkossa, kun tulee noin custom-toiminnot, niin todennäköisesti me tarvitaan malliin aputauluja, jossa me kuvataan niitä niin kuin tavallaan ulkoasuasioita, koska eihän nyt voi loppukäyttäjälle näkyä ne toiminnot. Sitä voi rakentaa niitä raportteja niin, että meillä on vaikka testiympäristössä näkyviä suureita, jotka on piilotettu tuotantoympäristössä, koska se, että se on hidden tai visible, niin sehän ei vaikuttanut siihen niin kuin raportin toimivuuteen, vaan se on vain property sille, että näkeekö käyttäjä klienttistä normaalisti vai ei. Mutta tavallaan siinä on selkeästi sellainen asia, joka muuttaa meidän tapaa rakentaa malleja ja raportteja. Mutta muuten niin portaali näyttää samalta kuin ennen, ja mikä on ollut huippujuttu, niin ne tuonne niin kuin error-listiin, niin sinne ei ole ilmestynyt asioita nyt viime viikon jälkeen, jolloin niin kuin sormet ristissä, niin olisiko meillä ensimmäinen Power BI Report Serveri, joka ei vaadi semmoista isoa hotfixia sen takia, että asiat ei toiminut julkaistaessa, niin nyt voisi niin kuin hyvä kandidaatti siihen. Muita komponentteja, niin Excel-raportit ei ole muuttunut, RS-raportteihin ei ole tullut uudistuksia, Mobile Reportsit on edelleen tuettuina ja niin muutenkin niin Vekotin on sama, jopa teemarakennus on sama, ja siitähän on huhuja, että se ehkä voisi muuttua enemmän teemotettavaksi, mutta tässä versiossa niin itse portaalin tavallaan look and feel tai käytettävyys niin pysyy samanlaisena. Hyvä. Jos mä saan täältä stop recording.